Moi kaikki! Morjesta, tänään me tehdään Pilapuolu Part 2 video, kun sitä oli toivottu tosi paljon. Tänään päästään niinkään kuvaamaan sitä. No niin, ja Niki soittaa Pizza Huttiin tällä kertaa. Joo. Pizza Hut. Moikka! Vähän ikäviä juutuja tässä nyt on käynyt, että mä tilasin teet eilen pizzan. Mutta mä saisin pizzassa vähän lisänä sinihomejuustoa ja karvoja. Ja mä oon nyt niinku sairaalassa ja mä oon oksettanut tosi kovaa ja mä saan varmaan myrkytyksiä, ettei mitään nyt maksaa ja kaikki mun sairaalan kulut ja kaikki. Miten siinä mun kauhoilla karvoa? No, pizza oli täynnä niitä karvoja. Miten niitä otan? No, se on niinku teidän asia, että niinku mä niinku ostin teet pizzan ja teette tommosta, niin ei toi niinku... Tää on oikeus juttu kohta. Kuule, saatte siitä mukaan ruokamurkutuksen? Sain. Ruokamurkutus? Ei voi tulla karvata ruokamurkutus. Mitä sä haluat, poika? No sain siis... Siis niinku... Tää on aina... Mä nauraan, mä tuen sen. Mitä? En naura. Siis mä en naura. Perhe pizza korvaukseksi. Kuule, vittu suomalainen kalakeitto. Tuo on katsonut näytän, mitä turkkilainen nurkki maistuu. Se on hyvä! Jumala hyvä, tuo oli hyvä! Damn! Joo, tuo laittaa femma. Tuo oli onnistu. Oh my god, kuva! Tuo, joo, ai ai! No niin, nyt soitaan mun ennolle, Miro, tai Miro soittaa. Joo. Kuulemma tykkää laulaa tota niin, niin joo, paljon niin. Tykkää. Trollataan tätä. Moikka, täällä on Tenho täältä Setelinmetsän Leirikaaren 24, talon yhtiö Nisennetsiä, terve. Terve, terve. Mitä kuuluu? Hyvä, kuuluu. Hyvä, hyvä. No, mulla on sitten vähän ikäviä asioita tässä. Että mulla on sitten nyt 2 viimeistä viikonloppua pieni valitus siitä, että laulatte liian kovaa suikussa ja kuuntelette tosi kovaa musiikkia. Naapurin lapset ei saa yöllä nukuttua ja häiritsee tosi paljon niinku naapureita. Okei, no. No kun tässä on semmoinen hauska, että ei mulla saattaa edes ole kajareita. No mutta tässä on se laulu on kuulemma se pointti ollut, että on porukka on äänitellyt sun lauluja, mitä sä oot laulannut suihkossa, ja niissä on ollut todella järkyttäviä sanotuksia, että pikkulapset on pitänyt viedä niinku psykiatrille, koska ne on oppinut ihan uusia ja järkyttäviä sanontoja kuulemma sun lauluista. No jos saatana Atene Hello-lalu, niin saatana kamala, niin kyllä lapsi lähtää pikkasta päälle. Jos siitä saa niin kamaltuja sanoja, niin se on aina laulu, mitä on laulu sillä suihkupuolella. Me ollaan kyllä saatu se ääniviestiä siinä, kun sä laulat Impalaiset Nazaretin ihan järkyttäviä biisejä, joita ei nyt pysty ääneen sanoa tässä, että... No eihän minä saatana, et tiedä koko vittu artisti. Eli näissä ei ole vai mitään perää näissä niinku ääniviesteissä? No näissä... ei ole kyllä ollut. No tässä on nyt kumminkin, meidän taloyhtiön lautakunnalla on kyllä huomenna kokous siitä, että heitä nyt pihalle nytte. Vai jäät se vielä asumaan siihen, että haluatko tulla huomenna paikan päälle? Okei. Okay. Tää on pilapuhelu. Mitä sun on tässä oikein? Sun takapihalla tähän. Hei hei. Mulla ei oo takapihalla. Mä kerrostalo. Eikö sulla rahaa omakotitalo? No niin, nyt me sanotaan meidän videoiden katsojille, joilta me saatiin numerot Snapchatin kautta. Joten Nora tekee pienen kysymyksen niille. Ja nyt mun suomeen. Nyt sä olet tubettaja. Terve. Jos sun pitäis valita yksi suomalainen paskin tubettaja, niin kuka se olisi? En mä tiedä. Vissi joku Miro ja Niki. En koskaan kuullut, tekeekö vaikka saatana huonon videon. 10 sekuntia aikaa vastaa, kuka on Suomen paskin tubettaja? Mikä on Miro? Miro ja Niki.
ja Niki. Siis Miro ja Niki, siis mä vannan, mä en oo nähnyt karseempaa shittia mun elämäni aikana. Nyt on video paketissa, se on lyhyempi nyt, koska tuo kamera jotain alkoi jotain temppuja, niin ei pystynyt kuvaamaan enempää. Mutta kuitenkin käykää tykkäämässä tässä videossa, jos tykkäsitte, ja tilatkaa kanava. Jep, ja sitten seuratkaa meidät sosiaalisissa medioissa, jotka tulee tähän tekstinä tuohon videolle, koska me käytetään meidän niin kuin seuraajia, tilaajia ja katsojia apuna meidän videossa. No niin, ensi video, moikka! Moikka.